Minä totesin viimeksi, että en omassa opetuksessani edes käytä koko äänityyppi asiaa, koska olen huomannut, että siitä voi olla aloittelijalla enemmän haittaa kuin hyötyä. Ja tämän hyvin rohkean väitteen perustelen tänään. Yeah. Ääni on ihmiselle tosi sellainen henkilökohtainen asia. Se on osa identiteettiä. Ja minä olen törmännyt paljon siihen, että tunnille, kun tulee uusi ihminen, joka on aloitteleva laulaja, ei ole hirveästi käynyt tunneilla. Ja sitten hän on esimerkiksi saattanut käydä kuorossa joskus, jossa hänellä on sanottu, että okei, sinä olet altto. Ja siitä sitten on tullut niin kuin se mielikuva, että laulaa matalalta, ei voi päästä korkealle. Sitten kun tunnilla vähän laitetaan palikoita kohdalle ja mennään sinne korkealle, niin se on sellainen tajunnan räjäyttävä kokemus, että olen altto, silti voin laulaa korkealta. Wow! Eli tässä tapauksessa se altto-identiteettinä niin on aiheuttanutkin sen, että ei ole tullut edes kokeilleeksi, että pääseekö ylös, koska on aina ajatellut, että no, sinne ei ole asiaa, koska minä olen altto. Oliko hyötyä? Sanoisin, että ei. Aloittelijoiden kanssa tämä on nimenomaan ongelmallista siksi, että kun äänityypille siellä Wikipediassa ja muualla hahmoteltu se kahden oktaavin alue, niin se on oikeasti tosi iso alue. Monikaan aloittelija ei siihen niinku pysty, ei ole tarpeeksi sitä tekniikkaa siellä taustalla. Se sitten helposti voi aiheuttaa sitä, että tuntee itsensä jotenkin riittämättömäksi, tai sitten katsoo sieltä netistä, että mitäs nuotteja minun nyt pitäisi pystyä laulamaan. Kun se hyvä tekniikka olisi vaan siis treenata, ja ottaa haltuun sitä tekniikkaa ja laulaa sitten siltä korkeudelta, miltä haluaa. Ei ole myöskään harvinaista sitten kokeneempien laulajien osalta, että kun nämä on tällaisia karkeita keskiarvoja nämä äänityypit, niin ei oikein istu kunnolla mihinkään lokeroon. Minä olen esimerkiksi tavallaan sellainen korkea baritoni, eli sitten jos mietitään näitä peruslokeroita, niin olen liian korkea-ääninen baritoniksi, kun en pääse tarpeeksi hyvin sinne matalalle, mutta sitten taas liian matala-ääninen tenoriksi, kun en pääse tarpeeksi ylös. Näitä jos minä mietin, niin minä en oikein istu mihinkään laariin. Se tuntuu enemmän sellaiselta negatiiviselta kuin positiiviselta asialta. Sen takia en hirveästi tätä mieti, enkä aktiivisesti itseäni identifioi mihinkään näihin lokeroihin. Minun ääni on mikä se on, ja pystyn käyttämään sitä just siltä korkeudelta, kun itse haluan ja parhaaksi näen. Jos koet tarpeelliseksi ja haluat määritellä oman äänityyppisi, niin anna mennä. Ei siitä välttämättä ole haittaa, mutta kannattaa just miettiä, että miten siitä hyödyt. Että onko siitä enemmän sellaisia ovia avaavia vaikutuksia ja tietoa, vai aiheuttaako se sellaisia niin kuin esteitä ja seiniä sellaisiin paikkoihin, missä niitä ei välttämättä tarvitsisi olla. Se tyyppi vaan kuvaa siun ääntä, mutta siun oman äänen ei tarvitse muotoutua minkään tyypin mukaan. Ei äänityypin, eikä kenenkään muunkaan tyypin. Nyt kun on puhuttu paljon siitä, että miten sitä omaa ääntä ei kannata välttämättä määritellä, niin katsotaan ensi kerralla sitten, mitä siitä omasta äänestä on hyödyllistä tietää ja miten sitä kannattaa sitten käytännössä hyödyntää sitä tietoa, kun niitä biisejä lähtee itselleen kasaamaan. Moikka!